tässä nyt taas viikonloppu. Meillä on Karin kanssa tässä tämmönen aika mielenkiintoinen testihomma. Katsotaanpa. Eli Mustangi on täällä aika lailla purettuna ylä- ja alapuoli kontista. Ja täällähän on vähän tämmöstä. Kaikennäköistä hauskaa kuitenkin, niin niin kuin näkyy, niin täällä on vähän tämmösiä paikkoja, että nää voisi tässä vaiheessa niin kuin ottaa kiinni ennen kuin nämä ruostuu kovin paljon, että nää on ihan tämmöstä kovaa peltiä, mutta tuosta pintaruostetta ja sitten osa tietyissä paikoissa niin aika tuommoisia kulahtaneita paikkoja, niin tarkoitus on ruveta putsaan tämä kontin puoli ja varmaan alapuolikin ja sitten vettää epoksit tähän ja ennen kuin pannaan takaisin kassaan, tämä homma lähti sitä perääremontista. Mutta mennäänpä itse asiaan, eli ollaan saatu tämmönen vehe testiin, testikäyttöön. Laaseri. Eli puhdistuslaaseri ja tuo taisi olla oli se 1500, niin kuin se oli? 1000-wattinen oli tuo laaseri, niin päästään testaa sillä, että miten se, mitä se tekee ja mitä sillä saa aikaan. Näitä ei ihan hirveästi ole näkynyt. Vähän eilen jo otettiin semmoista pikkutestailua muutamia minuutteja, että miten se lähtee tuota pintaa puhista ja tultiin siihen tulokseen, että kun on tämmöisiä paksumpia kohtia, missä on joku massa tai joku, niin ne kannattaa varmastikin. Niin kuvaapa tätä auton päällystä nyt, kun vähän pärryytettiin sitä massaa, niin ne kannattaa, nämä massat varmastikin kannattaa mitkä kohtuudella lähtee, niin rapaata ensin vaikka tuommoisella kaavarilla pois. Se nimittäin tuo laaseri, kun se lähtee tuosta poistamaan, niin se tuolleen käryynä, pölyynä nousee ilmaan. Lähtee vähän niin kuin pelkkä asetyleinen liekki, että tulee semmoisia laskuvarjomiehiä. Niin. Ei ole joka paikka, tämä on ihan paskasalla tämä auto ympärissä. Mutta joo, ei mitään, niin putsaillaan enimmät, mitä tuosta lähtee, niin käsipelillä helpommat pois ja ruvetaan sitten testaa, että mitä saadaan tuolla laaserilla aikaa ja katsotaan. Eihän me osaa tuommoista käyttää. Tarjota. Mutta me ruvetaan testaamaan. Jos mä menen tuonne sisälle. Niin, katsotaan mitä tästä tulee. Otetaan ihan tuollain mekaanisesti tuosta nuo enimmät, mitä on lähtee. Vähän niin kuin jotakin silikoni, tämmöistä jotakin tämmöistä pehentä. Tämä on niin kuin kokkele. Joo, se on tämmöistä. Tämä on niin kuin silikoni. Mitä liian jotakin massaa se kuitenkin on. Tämä lähtee kyllä tälläkin aika. Rapaattiin tuosta. Tää Kari rappas, niin tältä alueelta nyt tullaan nopeasti enimmät mitä lähtee, niin ruvetaan tuohon testaan että mitä se tykkää tuo pinta tuosta. Eli tämmönen aika tommonen pintaruosteinen ja maali ja massan jämmää siinä on tuossa pinnassa. Ruvetaan katsoa tuolla laasella, mitä siihen saa aikaiseksi. Joo, paljon sulla oli nyt siellä tehoja? No 90 pinnaa. Joo. No niin. Ehkä me siinä ole mitään hajua, että miten tätä käytetään, mutta kokeillaan. Me kokeillaan eri asetuksia. Tuolla kun se loppuu tuo pärinä. Se on silloin niinku aika lailla vissiin puhistunut se peltikö se. Vissiin massa toisella puolella. Tuo
tuossa on tuossa niinku näkyy, kun siinä on sitä, massaa ja maalia sekaisin, niin se alkaa palaamaan tolle. Tässä on nyt kokonaista pari minuuttia kohta pärryytetty tuolla, niin. Sillä se aika puhtaan näköiseksi lähtee. Otaappa kari pikku tauko, niin kuvataan välillä tuota. Niin kuin näkyy, niin tuo on aika hyvin savuaa tuo. Tuo massa kohta, mutta kyllä meillä aika puhtaan näköistä peltiä on, jos verrataan tänne, mistä ei olla tehty. Tuossa näkyy, niin kuin tuohon jäänyt nyt sitä massaa tästä. Niin, ja nyt voisi kokeilla pyyhkiä melkein jollakin, että saadaan tämmöistä irto tuota paskaa päällä. On aika lämmin kuitenkin. Pitäisikö tuota periaatteessa laittaa pienemmälle tuota tehoa, että se ei lämmittäisi tuota peltiä niin paljon? Niin, kyllähän se vähän niinku ilmeisesti olisi tarkoitus, että se ei kuumene tuo ite pelti kovin kuumaksi. Niin kuin näette, että täältä pallaa kiinni takaisin tämä. Ei tämä nyt. Niin, kyllähän tuohon koskia niinku kestää. Joo. Tutkitaanpa, kokeillaan. Joo, testaillaan eri asetuksia. Paljon sulla nyt oli tehoja siellä päällä? 70% mä nyt tulee. Joo, aika mukavan näköistä se teki tuohon, mitä äsken testattiin. Sehän on niinku ihan aika puhtaan oloinen peli. Ei tää tosiaan mikään niinku kuuma on, että lämmin. Mut meillä oli äsken, oliko 90, että sä kun aiot niin tuo teho, niin kokeillaan nyt vähän pienemmällä, että mitä se siitä tykkää. Ja kai se minäkin saan kohta kokeilla sitä vettä. Joo. No niin, anna mennä. Tuossa on selvästi taas tuota sitten tuota, sen näkee tuosta, kun se alkaa tuota liekkiä tekemään, niin siinä on silloin sitä massaa seassa. Että pelkkää maalia jos on, niin se ei tee tuota, ei niinku palaamalla tolleen lähe pois. Joo. Tuossa näkee, että tuosta on jo puhistunut, mitä se loppuu sitten tuo. Mielenkiintoinen kammo. Sehän vähän tahtoo kerrytä tuommoista. Vähän niinku viimeistely ajoo tähän pintaan, katsotaanpa sitten minkälainen tästä niinku tulee. Tuossa näkyykin, niin se ei. Aika hyvin siitä on lähtenyt jo nuo
se ei niin sanotusti enää reagoi. Mutta tuo massa on tuommoista sitkiää, että se kannattaa tosiaan koittaa ottaa enimmät mitä lähtee, niin mekaanisesti pois. Se alkaa olla niinku aika lailla pelti pinnalla, vaan mitä kavituu. Kyllä. Tämmösiä täällä lentääkö? Näkyyhän tässä. Näkyy ne jonkun verran. Niin ja. Tästä on massaa. Kyllä. Joo, tuo massa. Massan poisto se ei mikään tuota nopia systeemi oottuu ja se kärryääkin sitten aika paljon. Että vaan kyllä se aika paljon pehemitti tuota massaa, kun ajoo vähän tuolla ja sitten tuolla kahamarilla pukkaili pois. Että joo. Semmosta. Ihan sillä lailla puhtaan näköistä pintaa. Tässä ei putsata pyyhkimällä. Niin mä ajattelin, että voisi jotain kokeilla. Oliko meillä joku teräs? Harja tässä, jos kokeilisi semmoisilla. Niin, minkälaisen äijäksi se on. Sutturalla, jos kokeilisi. Joo. Ja kyllä se, jos niinku tännekin kattoo, niin minkälaista tämä on ollut. Niin. Tuoltahan me jo vähän laaseroitiinkin, mutta. Ja tuossa on tuommoista, mitä ei ole vielä tehty. Niin. Kyllä se aika mukavaksi muuttuu tuossa. Semmosta. Pikku pyyhinnällä tulee tommonen kuaspinta. Tuolla meillä vissiin onkin pikku ruostepaikka. Joo, kyllä. Siinä on nyt putsattuna tuo, mitä tehtiin tuolla laaserilla. Eli sähän tehtiin sillä, että kaavittiin ne enimmät massat tuolla mekaanisesti tuolla kaavarilla pois. Ja sitten ajeltiin tuolla laaserilla tää pintaa ees taas ja putsailtiin. Ja sitten sä aioit tuolla lopuksi porakoneella kevyesti lopuksi tuon vielä. Ja pyyhintä. Joo, ihan puhas pinta. Joku 50 minuuttia vaan mitä mä sen värkätti. Tuommoinen pikku alueesta. Niin, ei tämä niinku, jos ajatus oli semmonen, että tuo on nopia tuo laaseri, niin sanotaanko näin, että huomattavan paljon kevyempihän tuota on käsitelläkö. Rälläkkää tai jotakin porakoneetta. Mulla oli nyt semmonen ajatus, että jos kokeillaan tämä alue tästä. Niin sillä, että mä teenkin tämän mekaanisen poisto ensin ja katsotaan sitten mitä tapaa. Joo, että kokeillaan sillä, että ajelee ensin tuolla porakonneella. Porakonneella siitä. Niin. Tämähän on aika samannäköinen tämä, varsinkin tämä, niin tämä polttoainetankki tulee kiinni, mitä täällä oli tämä. Kyllä. Kyllä. No ajeilepa sille pirralla siitä, mitä lähtee. Katsotaan siihen. Joo, no sä ajoit nyt tuolla pikku hetken tuolla. Muutaman minuun. Pirralla porakonneella ja sillä teräsharja laikalla. Niin aika hyvinhän tuo lähtee silläkin. Ainut mitä voidaan nyt kokeilla, että täällähän on pikkusen tämmöstä. Niin, se on tuommoista ruosteen väri, pintarostia niin sanotusti. Tämä ei nyt tunnu lähtevän tuolla. Tämä on siis tämmönen. Rautaharja tavallaan. Tämä muitahan voisi kokeilla vielä, että mitä se näyttääkö, että nämä lähtis paremmin sillä. No otapa nyt laser kätteen, niin katsotaan sitten. Se on näkyy sammunut se. Ei näytä enää sitä tähtäitä tuolla. Näkee sen tuolla.
tuosta nurkasta näkee hyvin, kun se ei mene se harja tuonne. Joo, kyllä se voi niinku olla se työjärjestys niinku järkevin tässä hommassa sillä, että putsaa tuolla niinku mekaanisesti nuo massat sun muut systeemit pois ja sitten ajaa niinku perään tuolla, niin kyllähän se vielä niinku puhistaa sitten tuon pinnan. Sillä on aika lämmin tältä alapuoleltakin on sillä, että ei tuohon kestä niinku kestää koskia. Kyllä. No juu. Semmosta. Joo, eli tätä peräkontin putsausta tässä, mitä tuossa tehtiin, niin tuo puoli putsattiin sillä laaserilla plus sitten ajettiin vielä loppu kevyt puhdistus semmoisella teräsharjapraakonesysteemillä. Nyt on otettu testin vuoksi kyseinen työkalu käyttöön, eli kuuma ilmakone ja tämmönen puuilo huipputeräsharjalaikka. Mikähän tämän laikan nimi oli? No, kuitenkin. Se on se paketti. Se on tuommoinen, missä on tätä, mikä on niinku teräsharja. Niin, mä oon nyt ajanut tätä joitakin minuutteja, ehkä 15 minuuttia tästä tänne näin, niin sanotaanko näin, että tuo on paljon nopeampi. Sitten jos me mietitään sitä, että me täällä toisella puolellakin, missä laaseroitiin, niin kuitenkin vähän pyyhittiin tuolla harjalla vielä, niin. Tässä hommassa on samaa lähteä suoraan tekemään tälle, vai mitä Kari on mieltä? No kyllä mä näin näkisin, ja sitten se mikä siinä laserissa. Tässäkinhan tulee tämmöistä sotkua, katoppa. Tietenkin kun täällä on tätä maalipaskaa ja massaa ja kaikkea, niin pölyä tulee, mutta ne sentään pysyy täällä peräkonti sisässä. Että nythän tämä on tätä, kyllä laserilla on poltettu, niin tätähän on tämä koko talli täynnä. Että niin, kyllä se. Se sotkun määrähän on, voisiko sanoa, että ehkä vakio, mutta se, että mihin se päätyy, niin tässä se ehkä pysyy paremmin hanskassa ja imuroitavana tässä. Tietenkin jos olisi joku kohepoistoimuuri, niin kohepoistoimuurin tuo tosiaan kaipaisi tuolla laserointihomma. Mut minun mielipide on kuitenkin, että tuo on aika paljon nopeampi tuo vanha tuttu systeemi tässä hommassa ainakin. Mutta seuraavaksi meillä oli tarkoitus kokeilla tuota laseria sitten, niin esimerkiksi alumiini-imaria ja moottorilohko. Tässä on kato semmoinen juttu, että tämä on se vanha systeemi ja se laseri on se swipe-systeemi. Niin, kyllä. Sillä voisi swipata niin kuin nykypäivänä ruukataan swipe-vai. Mut joo, semmoista. Siirrytäänpä nyt testailemaan muihin tuota laseria ja katsotaan mitä se siitä saa. Kokeillaanpa se tuota laseria sitten tämmöseen. Sattu tuolta hyllyn perukalta löytyy vanha alumiini-imusarja. Katsotaan mitä se tälle tekee tuo laseri. 50% on tehotilaa ja tuota kisää jättiin vähän kapiammalle tuota. On sulla lasit? On. Anna mennä. Aika monen usva ainakin lähtee. Joo, tuossa todettiinkin, että tässä hommassa varmaan ihan hyvä olla noin
Kokeillaanko vaikka tämä alue nyt tästä? Sillä jos kokeilisi mennä täältä niin kuin näin. Joo. Tässä. Niin ihan hyvä olla nuo hengityssuojaimet tässä käytössä. Niin kuin näkyy, niin aika paljon tuommoista usvaa kautta pölyä löytyy. Nousee niinku tuolla. Nää näyttää vähän niinku tommos maalattu tommos alumiinin väriseksi. Ehkä. Sehän näyttää vähän siltä, että täällä ei oikein näe mitään tällä meidän talia, kun tuo auto on tuossa lamppujen. Vapaa on lasit päällä. Putsataan vähän. Millä se nyt näyttää sen? No, ei tämä kyllä ole hirveänä lämmen. Ei. Ei se tuossa kuumenna, kun se. Ja kokeillaanko tuonne toiseen päin, että pannaan vähän isommalle vai? Kokeillaan vaan. Tuollahan olisi hyvä paikka. Kokeillaanpa nyt vähän tehokkaammalla asetuksella. Tämä on samaan levyllä. Mutta tuo ajettiin sillä 50-pisellä. Nyt on 70-pisellä. Että ihan niinku kiilottamatta. Ei, kyllä se niinku. Kokkelako lisää, että lähteekö tuo musta poistusta? Kokkela sekka se jos niinku. Jos tuomusta tekisi, niin kivaa, että se tulisi niinku puhtaalle alumiin. Nythän tämä ei tässä keskellä enää juurikaan äänä. Ei siinä hirveästi vissiin enää tapahdu. Tää sinä nyt niin kuin nätti. Ei oo kuuma. Pikkusen lämmin. Mutta ihan mustahan tuon tuonne. Likaisen näköinen. Tää on tuommoinen, niin vähän niin kuin olisi. Niin, mutta onko tässä sitten joku tuota maali tai joku tuossa käsittely tuossa päällä.
sitä varmaan eiköhän tuo vähän niinku valuumuotin pinta vaan tuosta. Pitäisikö kokeilla tänne pintaan, että miltä se näyttää, jos haluaa tiivistettä putsata? Onko siellä tiivisten jämiä? Siinähän on tuota... Chilikoon. No mitä tuo? Täältä niin lähti mitä enempi jauho, niin puhtaaksi. Mutta nyt täällä ilmassa taas leijailee näitä tänään niin menneet tämmöiseksi laskuvarjomieheksi nuo tiivisteen palasta, ne pallaat. Kyllä se näkyy aika mahdollisesti. Kova sotku tulee tuosta. No niin. Tämähän on nyt imaariin testattu. Kokkeenako vielä tuohon, missä on tuota tiivistä? Jos tuon keskikohan vaikka koittais putsata. Sitten tietenkin se tiiviste hävisi. Joo, kyllähän sillä tommosen taso-opinnan saa. Saa puhistettua. Ei mene suoraan, jos putsais, kato kannesta, niin ei menisi suoraan tuo silikooni niin sinne kanavaan, vaan lentäisi ensin tuommoisena laskuvarjomiehenä sitten laskeutuisi. Kyllä. Joo. Kokeillapa seuraavaksi jotakin muuta kohetta. Ihan mielenkiintoinen testikohe, nimittäin silloin kun Roadrunneriin tuli se lohko, niin siinä oli sitä maalinpoistohommaa ja se ei ollut mitään miellyttävintä hommaa, niin katsotaanpa mitä se tykkää tämmönen lohko tuommoisesta laseerista. Kokeillaanko tänne kannen tiivisteen kohdalle ensin? Kokeillaan vaan. Valuurautasiahan. Äsken nehän oli alumiini. Katsotaanpa mitä tässä tapahtuu. Kyllähän sitä tiivistä pallaa pois, mutta ei ole kokonaan lähtenyt. Ei. Kokeillaanko tuonne nostajalaakson? Tuolla on siis tuommoista jankkiintunutta öljypaskaa. Jenkkityyliin vissiin vaihdettu öljyä koskaan. Tää ainakaan ihan yhtä. Thank you.
tuommoiset savut on. Tuohan näyttäisi puhistua aika mukavasti. Joo, tuossa se puhistuu niin kuin oikeinkin tehokkaasti. Tuossakin muutama sekunnin veolla, niin tuohon lähtee kyllä, kyllä aika nopeastikin tämä nostaja laakso puhtaaksi. Se näkyy olevan, että tuommoiset paksummat tiivisteet ja massat, niin niistä se ei niin nopeaa suoriuduttua. Käännetäänkö vähän kokkeillaan tuonne kylkeen? Joo, kokkeillaanpa tuota lohko-ulkopintaa, että mitä, miten se tästä suoriutuu, jos haluttaisiin tämmöinen puhistaa maalaus kunnostettavaksi. Joo, kyllähän se tuo. Enimmän niin kuin varmaan tässäkin olisiko tässä järkeviä, että harjalla pyyhkisi ensin nuo. Tuohan on nyt selkeästi tuommoista pintaruostunutta pintaa tämä. Varsinkin tämä reuna, mitä nyt ajetaan. Tuolla on sitten selvästikin jo öljypaskaa enemmän, se rupii liekillä palaamaan. Tässä kohdassa tämä näyttäisi... Niin kyllähän niin kuin... se niin tähän valurautaan, niin kyllä se tuo ruosteen. Ruosteen se poistaa kyllä hyvin. Sillä, että tämä on ihan... siistiloista pintaa. Varmaan tässäkin kannattaisi harjalla, niin. Tietenkin harjata ensin. No. Entä jossain kammiopesukonnessa tai nei. Jossain semmoisessa käyttö, että se on niin... Varmaan tämä on ollut moparin moottorin lähellä, kun tässä on öljyä vuotanut tähän. Jaa, sitäkö se voi olla? Siitäkö se voisi johtua? No parkissa on ollut joku klimaatin vielä. Kenties. Niin. Joo, mutta kyllä se tuo, niin kuin tuo ruoste ja se poistaa niin kuin tehokkaasti tuosta. Joo. Mutta ei se niinku... Ei se niinku sitä poista, että tässäkin varmasti kannattaisi tosiaan ensimmäisenä. Pesuu ensin. Kyllähän ei. Tuo varmaan jollakin joutuisi sitten melkein vielä harjaamaan tai ennen maalausta. Kyllä. Tuo on aika tommonen tumma kuitenkin tuo pinta. Jos tuohon nyt kokeilee sitä vaikka teräsharjaa vielä, että miltä se sitten näyttää? Tässä on voinut vähän niinku vertailla, eli tänne on ajettu, puhistettu ensin sillä laaserilla. Tämä alue ja sitten ajettu harjalla päälle, niin tulleehan sitä hyvää. Tässä on sitten testattu suoraan pelkällä samalla porakone teräsharja yhdistelmällä. Minusta joo, tuo on pikkusen parempi ja puhtaampi, mutta sillain niin melkein näkisi, että ylimääräinen työvaihe tuohon. Sama alakas suoraan vaan Mekaanisesti vetämään harjalla puhtaaksi. Ja ehkä sama tuossa imuusarissa tää vielä zoomailee. Niin, en mä tiedä tuossa mitä mietittiin, niin että ehkä näissä tämmöisissä taso-opinnoissa, mitä ei mekaanisesti mielellään rappaisi, niin siinähän tuota voi tietenkin käyttää, mutta toki jollakin aineellakin voi puhistaa vanhat tiivisten jämät. Että...
Ei tää nyt just tässäkin valossa kattoo, niin ei tuo nyt oikein maa hieno, kovin hienon näköinen pinta ole. Ja kyllähän tuokin samalla tavalla tämä nyt vaatii tämä porakonekäsittely vähintään. Niin, vejän vaan. Kyllähän tää niinku, nyt ei tarvitse painaa oikeastaan yhtään. Että... Niin, se on niinku puhas se pinta, mutta se... Siitä on ne paskat niin kuin lähtenyt pois, mutta ne joutuu kuitenkin niin kuin erikseen sitten vielä poistamaan tästä, jos nyt mennään tänne, tästä pinnalta. Ei ole tehty laserilla. Niin, kokeilepa niin. Johonkin tuohon. En mä nytkään oikein hirveänä paina, että... Niin. Niin. Että... Totta kai nämä pinnat, mitä tässä on nyt ajettu, niin on kaikista helpoimpia kohti, että tuonne niin, kun lähdet työntämään tätä harjaa, niin joo. Se on paljon hankalampaa, mutta se on silti muistettava, että vaikka sä tämänkin pinnan laaseroit, niin sehän tulee olemaan tämän näköinen, jonka jälkeen sun on kuitenkin jollakin se, jollakin pitää. Jollakin se niin kuin fiksattava se loppuun. Joo. Että jos itse ainakin lähtökohtaisesti ehkä ajattelin, että se tuolla laaserilla niin tulee suoraan niin kuin tämän tyylistä niin kuin pinta, että sä voit vaikka maalata siihen päälle, niin sillä ei näytäkään. No ei minäkään oikein niin kuin näe, että tuo olisi semmoinen ns. Maalattava pinta suoraan. Näinpä. Kyllä se on, että me osata käyttää. Niin, voi se olla niinkin. Mutta testaillaan ainakin. Niin. Joo, ei olla tosiaan mitään ammattilaisia. Tuli ja se tuossa alussakin jo selväksi, että emme tästä oikeastaan hirveän paljon ymmärretä. Niin kuin ei muista monestakaan asiasta. Mutta siinäpä vähän erilaisia käyttökohteita. Tuolla alumiinipintaa ja tuota moottorilohkon rauta, valurautapintaa. Ja... Että sille. Semmonen. Mutta eikä me sen enempää tuota varmaan tälle videolle testailla, että eiköhän se ollut siinä. Kyllä mä näkisin, että saa jotkut muut jatkaa seuraavaksi. Niin, kyllä se lopputulema on se, että ei se ole silti kuitenkaan, että sä tuolla vältä sitä oikeastaan mitään työvaihetta. Ehkä pystyt helpottaa joitakin töitä, mutta mekaanisesti sitä joutuu kuitenkin tekemään. Niin on. Näinpä. Terve. Se on moro. Onka ne P-bodit ihan maa. Elä SR. Sitten kattokaa, miten tää sammutetaan. Laitetaan ensin flexit pois. Sitten laitetaan sytke pois. Bensapumppu pois. Laitetaan virtaavan pois. Ja vielä vesi jostain oli pois.